Eikö se olisi nyt Namun paikka se tehdä se ensimmäinen ylivoimamaali tässä ottelussa? Sitä tässä tarvitaan ja sitten väännetään. Karalahti! Ja nyt vai sitten jollain ihmeen ilmeellä kiekko Vanamatskin selän taakse. Kemron tulee pois. Suomi ottaa kuitenkin kenttäpelaajan jäälle. Ja kun on 4 vastaan, Suomi hakee nyt sitten. Hakee tasoitusmaalia. Aikaa on vielä. Sitä on riittävästi. Mutta älkää menettäkö kiekkoa. Painikaa. Vääntäkää. Tehkää kaikkea mitä laki sallii. Koivu, Timonen, Koivu, 6-4 vastaan, on aikaa vielä, mutta nyt se täytyy tulla, ei tule. Selänteelle pelattiin paikka, Timonen, Koivu, 20 sekuntia, voi herra jestä sentään, tehkää se, Koivu, kiekko kippaa siihen maalin eteen, vielä Koivulle, vielä jatkuu. 10 sekuntia, aivan hurjaa taistelua, Koivu, vetäkää, Lauo, Helminen, Lauo, ei vai, ai, 2 sekuntia aikaa, 2 sekuntia aikaa, ja Venäjä on lyöty, Venäjä on lyöty, Suomi tasoittaa 3-3, Jere Karalahti. Nyt saa itkeä, nyt saa huutaa. Suomi voittaa lohkon. Ei muuta kuin hirveetä pökköä pesään. Eläköön Suomi! Peli on tasan 6-4 vastaan. Ja Virtaranta huutaa, ettei valittaa. Vapisee, hikoaa, toivotan kautta. 59-58. Ja punakone on lyöty! Punakone on lyöty! Suomi voittaa oman lohkonsa, ei 2 sekunnissa tehdä maaleja. Oi